Moikka! Lausun Matti Laitisen 13.8.2012 kirjoittaman runon Valomerkki Erkki. Menee näin. Kapakka on suomalaisen miehen kirkko ja kehto. Baaritiski on alttari. Keskarituoppi unhon lehto. Pyhä kultainen elämänvirta valuu hanasta haarikkaan. Kun otes tobesta vankistuu, savu röökikopissa sakeutuu. Urheilukanavat syytävät seinäpelkkarista sijaissankaruutta. Miehen maailma hahmottuu merkkien kautta. Pelipaitaa on helppo äänestää. Nousukännissä suomalainen mies kokee ylösnousemuksen. Paratiisin portit raottuvat hetkeksi. Mies avautuu lajitovereille. Karaoke kaivaa kaihon kuupasta. Mies veisaa baarissa rockhumppaa. Se saa miehen tuntemaan. Se saa miehen itkemään. Sitymaasturin taikaa, kromattu pakoputki raikaa. Älä jätä mua rakkaimpain. Jäähyväiset työn sankaruudelle. Jäähyväiset yksinäisyyden ankaruudelle. Perkele, on niin vaikea olla mies. On iisimpää olla valomerkki Erkki. Kiitoksia.